assu meidän höpönassu Unna. Täytti eilen 5 kuukautta ja nyt te vaan naureskellaan. Blum? Blum? Onko se noin hauskaa? Blum? Oho! Nyt tuli yskäsy. Me tarvitaan mennä juomaan vettä, kun tuli hikka. Blum? Blum? Unna, niin. Äiti taitaa olla aika naurettava tyyppi, kun noin hikatat. Sanoitko sä kameralle hei hei? Sano hei hei. Blum?